korvat. Mut on ne lifti vai miten ne on? Ja onko meillä töpöhäntä? Hei moi kaverit! Moi! Moi. Mun nimi on Ebba. Ja mun nimi on Erit. Ja mä oon Siina, tervehdys. Ja on meillä tuolla kitaristinakin tänään. Jussi! Moi moi! Hei mut kattokaas, mitä mun jänöpupulle kävi. Se loikki tänään niin hurjasti, että sillä meni korvat ristiin. Olisiko meillä joku taikaloitsu, millä saadaan korvat auki? Okei. No niin, se menee näin. Kokeillaas. Korvat ristiin ja korvat suora. Korvat ristiin ja korvat rumpalleen. Entäs koivet? No, nekin, niissäkin on. Hyvä. Koivet ristiin ja koivet suoraan. Koivet ristiin ja ylös kohti pilviä. Hoho. Hei, otetaan laulu mukaan. Katsotaan, miten meidän käy. Tuu mukaan. Ja. Jäniksellä pitkät korvat on. No jäniksellä pitkät korvat, pitkät korvat, pitkät korvat. Jäniksellä pitkät korvat on. Hui korvat ristiin ja korvat suoraan. Korvat ristiin ja korvat lurpalleen koivet. Jäniksellä pitkät koivet, pitkät koivet, pitkät koivet. Jäniksellä pitkät koivet on. Hei koivet ristiin ja koivet suoraan. Koivet ristiin ja ylös kohti pilviä viikset. Jäniksellä pitkät viikset, pitkät viikset, pitkät viikset. Jäniksellä pitkät viikset on. Hei viikset eteen. Ja viikset sivuille. Viikset eteen ja viikset vilkuttaa. Häntä jäniksellä töpöhäntä, töpöhäntä, töpöhäntä. Jäniksellä töpöhäntä, töpöhäntä on. Hei! Häntä ylös ja häntä alas. Häntä ylös ja heilutellaan häntä pörrölle. Loikki taas. Jänis loikki pellon poikki, pellon poikki, pellon poikki. Jänis loikki pellon poikki ja piiloon loikki. Hui! Oho, sinne ne meni piilo ja kattokaas mitä mun jänikselle kävi. Jee! Laulu autto, saatiin korvat takaisin auki. Kiitos leikkiavusta, moi moi! Mites teidän?